Ja oikein paljon tervetuloa takaisin tiimijunaan. Me päätettiin, että me otetaan etäkap. Kyllä. Pitkällisen kädenvänyn jälkeen. Jumala, jakso 1 ja me aiheutettiin jo ihan huikea cliffhanger. Tästä ei päästä kuin... Jarr! No, ei nyt kovin kauas, kun ei tää näe mihinkään. Joo, ei näkö niin. Tässä on oikeesti tommonen blurri tos edes. Niin. Welcome hero. Siis näillä... Kaikilla hahmoilla on jotain erilaisia treittejä. Tää on lähinäköinen, niin silloin sä et näe. Tässä voi olla just jotain stereoskopia, että sillä on niinku stereoskopia, että se ei näe kolmiulotteisesti ja kaikkea tollaista. Niin nyt meillä ei jäänyt sit niinku massia tota... Ei sillä ole mitään väliä, me voidaan. Siis me juostaan tota alkuun läpi ja älä puhu sillä. Ei puhuta. Se on siinä mielessä huono, että jos se löydä tarkkui, niin ne on sitten käyty läpi. One must pay the toll. Oh, come on, you douche! Siis se ottaa kaikki sun rahat pois, kun sä meet. Eli Mulki. Ne kannattaa käyttää kaikki Eli, pois. Joo, aina. Ja loppuvaiheessa alkaa olla oikein perseestä, kun sä tarvit joku 6500 kultaa. Jaha. Sit sä kuolet, sulla on 640 kultaa. Ja kaikki menee. Ota nyt se kolikko sieltä. Hää, on niilsäkin tommonen respaikka. Häh? Tämmönen, mikä tää? Just! haista peli vittu. Tää aloittaa heti selää, että hey, fuck you! It's in your face! mun pelivuoro on vissiin aika lyhyt. Joo, elämä on. Ainakin tän kaverin elämä on. Ei juman kautta. Niin. Hetkinen, siis X-stä A-styppää ja B-stä heitti to. Joo, just noin mä halusin tehdä. Kiitos. Siis, miksi sä oot käytänyt noita platformeja tuolla ylhäällä? Joo, mä käytän, mutta mä tässä epäröin hetken. Noin. Hyvin meni. Meni just niinku Strömsi jostain. Ja toi hito kaveri odottaa tuon sellainen, tuu tänne vaan, te liikees. Mä hyökkään sun kimppuun välittömästi. Make a move. Oot sä muuten hyvä tasoloikkapeleissä? Minä? Niin. Siis mä oon ihan paras. Joo, näyttää siltä. Vittu, sä oot pääsen ekan ruudun läpi, niin sulla on puolet helo. Itse asiassa sellainen 90% heloista on jo kadonnut. Niin, mutta tässä saa lisää helaa, niin mä kato, lasken sen varaa. Ei sitä itse asiassa kovin paljon. Blokkaista jostain. Sä oot Gnavi. Mä en tiedä, mitä se tekee sulla yllä. Ei mitään. Mitään, kun meillä on upgrade. Me ollaan upgradeattu tätä tyyppiä, sillä ei taida olla mitään Y-skilliä. Kun B on niinku magic ja Y on niinku klassiskilli. Mä oon enemmän kato sellainen trial and error meininki jävä. Mä oon todellisuus ihan paska kaikessa, mut sit niitä pelataan niin 5 miljoonaa kertaa, että se excellaa. Noin, se loppui sit siihen se mun runi. Se on vaan harmi näissä roguelikeissa, että yksikään pelikerta ei ole samalla. Ai mikä toi nyt oli? Se oli joku juttu. Mun vuoro... Ei jumala. Niin me ei tarvittu kertoa ekas jaksossa. Sä muuten tapatit JJ. No ei JJ, ei se mitään, se oli iän tuomio haittapuolia. Sprint runes let you dash with LTN RT. Joo, toi oli Vaisko aika... saatiin rahaa? Liian vähän. Kato taas, meillä on Sir Nico, Sir Apro ja Leonardo. Tapatsa mut? Vittu kun on kaikki kneivejä. Itse asiassa mä voisin ottaa Barbari. Mä unohdin katsoa mitä sillä oli. Nostaa 140, siis Jesus, himmeen fyrkat. Joo. Kato ättäkki. Emme upgradeata mitään. Mä toivon, että... Ah, niin nostalgia, tällä on tää hito. Joo, kun on niin kun... blurry. Mikä hito seepia tää? Niin seepia, joo. Enchanted, bla bla bla, haista niin vittu. Lässi. Easy, bro. Onks tää sprintti? 175 tarvittaisi. Eikä riitä siihenkin. Ja tupla champion 170. Mitä sit kun mä loppuun noin hahmot tuolta? Ei ne lopu. Nää on aina jälkeläisiä. Aha, okei. Okay. Mut siis kuka ne nimeä? Randomisti peli itse sit siinä kohtaa. Joo, peli nimeä randomisti, mut mä tosiaan kävin vähän muokkaamassa sitä nimilistaa. Et siellä on niinku tuttu nimi. Kaikki joo, nimet joo. On oikeastaan okay. Aika pitkälti tuttu. Ah, kato, tää alkoi helposti. Jos siellä on rassu, niin mä alun sen. Siellä voi ehkä... Siellä voi olla, tai sitten siellä ei voi olla. Se näkee ehkä... 100 goldia. Jäämällä on 220 ja sä oot mennyt 10 metriä eteenpäin. Thanks. No, tää peli tietää. Ois, kutsi. No, sue the boss.
Oho. Toi ei ollut se mitä mä yritin, mutta... Niin toi on se skilli. Ja toi on... se on toi taika. Joo. Oh damn! Toi oli scoutti, mikä... Tullut tänne. Hehehehe! Idiotit! You stupid! You stupidos! El stupido! Toi tota... Ai, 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 au! Kun toi skelet on niin duos. Se oli sehän niin... Noin! Helppoa, kun en sanokaan yhtään mitään. älä sorru siihen. Mä tiesin, mitä sä olit sanomaan. Niin. Terveisiä kotiin. Terveisiä kotiin. Oho. Silmäpallot on sellainen. Kun... Tää oikeastaan oliks te näin terveisiä tota, retkulle. Mitä? Toi, helppoa, kun... Mä en edes muistin mistä. Aha, tää ei oo hyvä juttu. Se oisko ollut... Hetki, nää on jotain level... Mitä? Paina sitten paus. Level 19. Niin. Ehkä mä en mun level Strength olla... Strength 40. Eikö mä level paha. 7? Tai me ollaan tää level 7. Tää tulee vähän salakavalla, tulee tuonne levelin nousu. Eiku, ai. Älä kuole. En mä kuole, mä oon barbari. I wanna hear the lamentation of the women. Niin, se on se määritelmä. I'm not gonna die, I'm a barbarian. Conan. Joo. Conan, what is best in life? Vittu, kun mä en muista enää niitä laineja kyllä. Au. Alkaaks ole niin vanha? Ai se lähti liikenteeseen. Rikota tää. Tuhallit paskas. Tää tarvii kenenkään istua. Nää on hyvä, kun ne molemmat odottaa se läin. No oikein valmiudesta on miekan kanssa. Tää on niinku moonwalki. Vähän mad skills. Joo. I got me some meat. Oi, mihin sä osuit? Se oli se Doombass. Ai, Lady Ada. Okei. Okay. Se oli se... Siitähän tää oli tää tuttu nimi. Nyt vasta tajus. Nyt vasta tajus. Nyt me saadaan muuten ne runeet ostettua. Upgradea sä. Okei. Okay. Minkä sä haluat? Meillä on Sir Hero, katoppas. Rajaskeli löytyy ja Zelda. Pistä Zelda. Tää, mikä tää on? Chickens freak you out. Chickens freak you out. Onks tää kanojakin? Mä en oo itse asiassa nähnyt yhtäkään. Frozen Chacham. 380. Se pitäisi riittää, että me saadaan sprintti, eli triggereillä se dashaa. Ja sä pystyt dashaa ilmassakin. Ja sitten... Hetkinen, mitä vittua? 350, ei se äsken ollut näin paljon. Vai oliko? Onks me muuta? Kato mitä sillä on se Smithillä. No, kai se vois kaada katto. 250. Puol. Hei! Uusi jypärä. Uusi kypärä. Jypärä. Onks meillä jotain muuta? Onks meillä ollut limpsitkin. Löytyy kädet. Noin. Paino lisää, eli hyppyistä ei tuu mitään. Onpas muuten harvinaisen tota girly like helmet. Toi on toi Pac-Man-efekti, että joo, laita sille rusetti päähän, se on nainen. Joo, se ei, mutta eikö se oo? Ihan selkeä olo. Jos tää menis vähän paremmin, ettei eka seinän takana on piikkejä taas 500 miljoonaa. No, eiköhän niitä oo. Jes! Tää kyllä on yhtään lupaamaan, mitä tää menee pitkään. Se on saman tien pomo vastusta. No hei, tää on jo hyvä alku. No enemies. Kannattaa muuten noita tauluja aina sitten lyödä. Pinokkio, tulee alas. Pinokkio? Ei tuu mikä Pinokkio ole. No mikä se sitten on? Se on Tekkenistä se puu ei. Mokuto. Onks se Mokuto? Oi saatana, mitä? Siellä on... What is this madness? Se on... Mikä vittu tuo menee? No mä, se on tota... Se on se kana! Ei jumalauta! Oi oi oi! Se on se chicken! Ai 13! Tulee kermeen! Osaa! Ylöspäin niin se avaa tuon arkon. You got some gold. Katso sitä. Ei jumala. Saatana. Ja sille yhtä kanaa en oo nähnyt tässä pelissä, että kolmas huoneessa. Noniin, morjes! Ja siis se ei oo ees kanava, se on niinku broileri. Grillattu broileri juoksee siellä. Jumalauta tätä peliä. Tää on aivan loistava peli. Wow! Hyvin dashattu. Ai niin, kato se dashaa siihen. Joo, left triggerista dashaa vasemmalle ja right triggerista oikealle. Makes perfect sense. Niin.
Mitäs se menee? Hyppä se yli. Odota. Odota. Erittäin hienosti. What the... Hyvää työtä. Mitäs sä hoidat tän koko... Okei, sä hoidit sen. Oppas nyt siinä. Ensi kerralla tiimijunassa. Me ehkä saadaan jotain aikaiseksi. Niko feilaa.